Seuraavaksi mun pitäisi ostaa vaunut sille vauvalle. Mun on hirveän vaikea valita, että ostanko mä briot vai emmaliungat. Ja sitten, että ostanko mä beessit vai valkoiset. Mä oon niin väsynyt. Mä haluaisin koko ajan vaan nukkua. Kaikki viikonloput mä nukun. Mä en tiedä, missä Jani on. Eikö sen pitäisi jo hidastaa tahtia? Mitenköhän se sitten onnistuu se liikkuminen sen vauvan kanssa bussilla? Varmaan me kyllä mennään autolla joka paikkaan. Se on niin paljon helpompaa. Mä en näe mun kavereita, koska mä en jaksa lähteä mihinkään baareihin, eikä ne jaksa tulla tänne. Jani ei ole luopunut mistään. Pitäishän meillä olla tässä vaiheessa jo jotenkin samanlainen rytmi. Pitäisköhän meidän oikeasti sitten muuttaa rivitaloon? Sitten mä voisin nukuttaa sitä aina takapihalla. Sillä on mun mielestä aivan liikaa niitä työmatkoja. Niitten sen nuorien naiskollegojen kanssa. Haluatko se sitten, kun se tulee sieltä työmatkalta, niin haluatko se oikeasti olla mun ja sen vauvan kanssa? Haluatko se sitä sen synnyttänyttä naista? Mä en edes tiedä, tuntuuko se enää miltään sen jälkeen. Toisaalta kyllä keskustassa on kiva asua, kun sitten voi mennä kätevästi kävellen kauppaan. Joo. Siinä on puolensa ja puolensa, että asuuko sitä rivitalossa vai asuuko kerrostalossa Punavuoressa. Punavuori on kyllä viihtyisä alue. Mä oon kyllä tykännyt. Enkä mä tiedä, miltä mun vartalo näyttää sen synnytyksen jälkeen. Ne naiset siellä uimahallissa. Tuleeks mulle sellaiset rinnat? Mä oon kuitenkin aika nuori. Sitten kun se vauva syntyy, niin mä haluan kyllä, että se heti nukkuu siellä omassa sängyssä, että me saadaan Janin kanssa nukkua rauhassa. Kyllähän se sitten öisin syö, mutta mä voin nostaa sen sitten siihen viereen. Ja mä haluan myös totta kai, että sitten Janikin välillä öisin syöttää sitä. Ja sit sä että onko sulla nyt huomenna se kokous vai ei? Jos loppuuko se sit 5 vai 6, koska mä haluan nyt oikeesti saada tuon sohva-asian kuntoon. Että me oikeesti päätetään, että onko se kulmasohva nyt sit silleen, että sulla on niinku se kulma on siellä oikeassa reunassa vai sit siellä vasemmassa reunassa. Sitten pitää saada oikeesti se tilaus huomenna 4 mennessä, niin sit se ehtii. Niin mennään me nyt sit perjantai sinne leffaan Marko ja ton Marikan kanssa. Me ollaan Marikan kanssa mietitty, että me voitais mennä kattoo se Morsian karkuteille. Viimeksi me oltiin jossain teidän valitsemassa jännärissä, niin mun mielestä me voidaan valita nyt tällä kertaa. Jos me voidaan mennä Markon kanssa vai eri leffaan? Eri leffaa? Niin kuin, me mennään niin 4 leffaa ja sitten mentiin niin omaa leffaa. Oikeesti onko siinä niin jotain järkeä? Mun mielestä sit voidaan ihan saman tien mennä viettää koko ilta erikseen. Sitä paitsi jos te valitsitte viimeksi leffan, niin musta on ihan jees, että me valitaan tällä kertaa. Mut me ei voida kyllä olla mitenkään myöhään, kun me nähdään Jennin kanssa seuraava aamu 9, että me mennään spinningiin, niin musta olisi ihan kiva, että oltais sit suht aikaisin himassa. Käykö se? Mm. Arvaa muuten mitä. No? Tänään on 1. kesäkuuta. Me tavattiin 1. toukokuuta. Tänään on siis meidän kuukautispäivä. Ei mä tarkoittanut sitä silleen, kun siis kuukausi siitä kun nähtiin. Joo, mulla ei kyllä ole mitään morkkista, vaikka tälleen niinku juhannus on loppunut eilen.
Ei, mäkin selvisin darrasta jo eilen illalla. Joo, mulla oli kans eilen jo ihan ok olo. Oli kyllä niin siisti reissu. Kerro vähän. No siis jotenkin vaan kun kaikki parhaat kaverit oli mukana ja sit jotenkin just se koko yön valvominen. Sitten me mentiin niinku joskus 6 aurinko rupesi nousee. Me mentiin niinku kaikki naiset nakuuinnille. Se oli vaan niin siistiä. No varmaan. Musta tuntuu jotenkin, että niinku se koko se niinku juhannusfiilis tuli niin siitä, kun pääsykokeet loppu perjantaina. Kun me miten sun meni ne? No kyllä ne mun mielestä meni ihan hyvin, mutta olihan se tosi hankala, kun 5 päivää piti antaa sille ihan kaikkensa. 5 päivää? Joo, siis tosi raskas viikko. Mä niin toivoisin, että mä pääsin sinne kouluun. Mä oon silleen kelannut ihan hirveästi, että niinku, mikä olisi silleen hauskaa opiskelua. Niin toi tekstiilisuunnittelu kuulostaa niinku ihan mun jutulta. Se vois sopia sulle. Yksi kaveri just opiskelee sitä, niin se kuulostaa vaan niin kivalta. Kun mä en todellakaan halua opiskella mitään tyhmää. Niin. Enkä mä halua sitten, että mun duunikin olisi jotain niinku tyhmää. Että kyllä mä haluan tehdä pelkästään niinku siistejä juttuja. Niin, pitää tehdä sitä, mistä tykkää. No todellakin. Ja me mennään sunnuntain sit yhdeltä meidän pitää olla mun vanhemmilla, kun me mennään sit sinne syömään. Ja kuulit sä? Meillä on lauantain se saunailta Matin kanssa. Mikä saunailta? Ja mistä mä puhuin maanantain. Eikä! Miten niin sulla on joku saunailtaa? Siis mä oikeesti ajattelin, että me ollaan menossa mun vanhemmille sunnuntai yhdeltä. Ja mä haluan, että sä oot taas siellä krapulassa. Et sä voi oikeesti kirjoittaa vaikka jonnekin kalenteriin noit sun menoja. Luulet sä, että mä niinku muistan? Sä oot niinku ohimennen sanonut jossain sivulauseessa, että niin sulla on maanantaista saunailta. Lauantaina. Ja jos sä menet sinne saunailta, niin sä tulet todellakin sit sillä 1 bussilla, Jouko. Mä jaksa sit sunnuntai ruveta repii sua ylös. Se ei todellakaan mun tehtävä laittaa sulle herätyskelloa. Sä pidät sit ite niinku huoleen, että sä oot 12 valmis, kun me lähetään. Hirveen nälkä. Joo, en mä tiedä niinku, että työllistyykö siitä sit hirveesti. Tai en mä ainakaan kuullut, että niinku ihan hirveän hyvät tois työmarkkinat, mutta en mä todellakaan jaksa nyt sitä miettiä. Jotain niinku, mitä tapahtuu 5 vuoden päästä, niin tiedätkö, ei niinku nyt kiinnosta yhtään. Niinpä. Ihan samoin linjoilla mäkin. Niinpä. Asiat nyt on hauskaa ja ei tarvii opiskella mitään paskaa. Älä. Yhtään nappaa. Pitää elää. No niin! Mä tajuun jo jengi, jotka menee opiskelemaan jotain tradenomiaa. Ihan kuivaa. Naamakirjaa ja siinä on sun elämä. Niin. Joo ei. Siitä mä rakastan yliopistossa sitä, kun voi niinku ihan omalla painollaan. Voi pitää vaikka niinku 2 kuukautta taukoa ja matkustella. Ja... Käydä kesän sit suorittaa joudut tentiin. Niin. Siellähän voi olla niinku tyyli 8 vuotta. Et mä ihan niinku fiiliksen mukaan. Niin voisiko mä kohta lähteä sinne kauppaan? Me syötiin eilen niitä lampaankylyksiä, niin tänään vois mun mielestä kyllä olla kasvispäivä. Mä voisin tehdä niitä kasvispiihtoja, mä sain mun tädiltä sen reseptin. Ja sä voisit tehdä salaatin. Eiks toi kreikkalainen salaatti sopisi aika hyvin? Ai niin, meillä on riisiä. Käy ostaa vielä riisiä. Ootko muuten lähes vaihtoa? Ei mä oon vaihtoon lähes, mutta me ollaan lähes kavereiden kanssa elokuussa Rodokselle. Okei, joo. Me lähdetään kanssa ensi viikolla Barcelonaan Jennin kanssa. Ai jaa. Niin siistiä. Ollaanko me sen Jennin kanssa tavattu? Ette. Pitäisikö järjestää sellaista niinku vaikka joku grilli-ilta? Ois olla aika siistiä. Mä pyydän toi Esan ja... Joo. Siinä 4. Joo. Mutsi ja faija lähtee ensi viikolla golfaan, niin voitais olla vaikka niillä. Kun niillä on silleen tosi iso oma kotitalo ja grilli siellä takapihalla, niin vois olla aika siistiä. Niin. Voitais käydä. Aika hyvä. Joo, vois laittaa saunan lämpeen ja...
Olet sä pesettänyt sen sun puvun nyt? Siis ei se muuten olisi väliä, mutta kun mä nyt kuulin, että mun isovanhemmat on vissiin kanssa tulossa sunnuntain sinne, niin musta olisi tosi kiva, jos sä laittaisit puvun päälle. En mä oo ehtinyt. Ette oo ehtinyt? Ei. No mitäs sä niinku ajattelit sit laittaa? Jotain täältä kaapista. Miten muuten sen Barcelonan keikan jälkeen kuskii lentokentältä? Ei. Mä voisin melkein tulla. Oikeesti? Meidän kone Ei, tulee aamuyöstä. No ei se taittaa. Ei. Ei mulla on duuni. Vitsi, se olisi niin siistiä, jos sä tulisit. Joo, mä voin tulla. Lyödään lukkoon. Okei. Joo, eli se tulee sit ensi viikon torstain kello 3.30. Sit se tulee. Ai se käy. Sitten mä tuun sinne. Okei. No mitä sä niinku sit ajattelit laittaa? Joku Mun isovanhemmat tulee, et sä voi laittaa mitään farkkui sinne. Niin? Mä en oo silti paitaa, niin sit mä en voi laittaa farkkuja. No mä olisin vaan halunnut, että sä laittaisit sen puvun sinne. Joo. Mä pelkään ihan hirveästi sitä synnyttämistä. Mä en oikeesti ensinnäkään kestä yhtään kipua. Ja se tilanne tulee olemaan semmonen, että se Jani vaan istuu siinä vieressä ja mä oon yksin sen kivun kanssa. Mä joudun vetää sen läpi täysin yksin. Jänkö mä myös tämän vauvan kanssa täysin yksin? Olenko mä ainoa, jonka elämä muuttuu? Sillä on jo kaikki vaatteet ostettuna. Eilen muistettiin sille itkuhälytys. Hälytin, että mä voin laittaa sen parvekkeelle nukkumaan. Ja sitten me ostettiin matkarattaat. Me hommataan sille varmaan aika nopeasti passi, että päästään reissuun aina sitten, kun Janilla on lomaa.